muutit sun mielesi? Päätin ottaa riski. Mua hermostuttaa tavata sun mutsis. Se ei varmaan arvosta tällaista huumediileriä kovin korkeaa. Siis senkö takia sä et alun perin halunnut lähteä? No voidaanhan me kertoa äitille aina toinen versio meidän tapaamisesta. Kieltämättä jäätelön rannalla kuulostaa pikkusen paremmalta kuin nappeja kahvilassa. No onneksi toi kaikki on nyt historiaa. Olisi hirveä odottaa vauvaa ja tietää, että joku on vialla. Mä haluan, että sulle ja lapsella on kaikki hyvin. No, lähdetäänkö moikkaa niitä poroja ja samalla se sun mutsis?